Okay, welcome to the press conference. Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Kotijoukkueelta pelaaja Tsepaivi, sitten valmentaja Greg Gibson, Pieti Poikola Hyrinnöltä, ja nyt täytyy rehellisesti sanoa, että et ole seurannut siis luonnollisen maajoukkojen korjaamaan. En, mutta tunnustan virheeni. Kaikki teemme niin. Aloitetaan vastustajan puolelta. Miltäs pelipenkiltä näytti? No, siinä näytti, että lopussa ainakin meillä ei ole tällainen kokemus, että ehkä sen avulla sitten voittumasta pystyttiin kotiin. Ja vaikka teillä oli tiukka sarja KTP:tä vastaan, niin jatkoajalla se ei oikeastaan näkynyt jaloissa olla. Enemmän se ehkä auttoi tähän haittaisi. Hyvä. Kiitoksia. Onko lehdistöllä mitään? Jep. Oskulla ei. Joo, okei. Jep. Overtime. Didn't kind of open, not at all. Feelings after the game? 58 rebounds to 43. 28 fouls to 21. That's about it. Onko Tsepille mitään? If not, thank you. Go have a good stretch and hot shower. No niin, sitten coachit. Pyrintö vei kolmoset, vaparit ja levyrit. Ja sitten vielä huikea kokemus päälle. Herra numero 32, joka teki 39, oikeastaan tossahan ne on kaikki kiteytetty, eikö vaan? Joo, ei tarvita. Tämä oli varmaan tällainen aika tyypillinen ensimmäinen matsi, että vähän katsottiin, että miten toinen puolustaa. Ja toinen sitten yhtä lailla, että minkälaista asiat satuttaa. Että ei niin kuin tasollisesti, sanotaan, että tunnelmallisesti hieno peli ja tunteeltaan hieno peli, mutta tasollisesti ei varmaan ei jää ehkä noussut sille taholle, mitä nämä meidän edellisen sarjan matsit. Toivottavasti oli ihan odotettavissa. Että kun tässä niin kuin kertoo, tässä on tällaisia tutuskuvia, että kertoo, että meillä oli tänään, niin kuin, meidän hyökkäämme oli tänään aika hankalaa. Meillä on 19.5-25.5 ja se niin osittain johtuu siitä, että me ei juostu vaan meidän hyökkäystä, että meni vähän liian passiiviseksi. Ja tietysti se, että mikä se sitten ei passiivisesti, on varmaan aika paljon tuo numero 32, eli tenosiljaus. Hän pystyi skoraan koko ajan 1-1, samaten keli lopussa skoraan 1-1. Ja sen takia me sitten vähän pyräytettiin tuota meidän hyökkäyksen juoksemista. Mutta sitten toisaalta luulen, että se kuitenkin sitten pitkä se juoksu vähän satutti meitä, että me olisi pitänyt vähän parempi flow olla tässä meidän hyökkäyksessä. Mutta sitten se iso asia, että toisaalta kun me pelattiin tietystä koteista 1-1, niin me toisaalta tiedettiin, että sieltä tulee siihen heittoja ja me isot kaverit tuli oikeaan aikaan hyökkäysrypareissa, ja 24 hyökkäysrypari on hieno määrä. Samaten sitten niin tuo 36 vapaa-heitto on hieno määrä, että me pystyi kuitenkin, että me ei oikeastaan tuossa neljännessä erässä me tyydyttiin vähän liikaa hyökkäysrypareissa, mutta muuten hyökkäyttiin kuitenkin ihan kivasti korille, vaikka me ei pystyttykään ihan täysin meidän omassa hyökkäyksessä. Ja tietysti sitten totta kai niin playoffsit on häviämistä ja koettamista ja häviämistä ja tosi pienestä kiinni. Kaverilla olisi lopussa voittoprosessissa, niin ei onnistunut siinä. Ja totta kai pitää olla myös suuri, että tällaisen matsin pystyy voittamaan. Toivottavasti pitää ansaita. Kyllä niin meidän näkyy toi meidän playoff-kokemus siinä. Sitten yksi iso asia, mikä pitää nostaa esille, oli Aamelin, että oikeastaan tuossa niin ratkaisevat palosirin puolustukset tuossa, että muutettiin vähän meidän palosirin puolustuksessa tuossa jatkoajalla. Ja se oli varmaan sellainen ratkaiseva asia, mikä me päästiin keulaan, ja toisaalta yksi tekijä, minkä takia me voitettiin se viimeinen puolustuspallonhallinta siinä lopussa, ja saatiin vielä yrittää voittoa viimeisen 6 sekunnin aikana. Hyvä, kiitoksia. Onko Pietille mitään? Jos ei, kiitoksia Pieti, ja tietysti Tampereella nähdään. Greg. You told me before the game that rebound, but it's kind of ugly to see 58 to
43. But I also think that free throws were pretty important this evening. Absolutely. Number one thing we said coming into today's game was controlling, competing with the rebounding. Not necessarily winning the rebounding, but just competing. And, you know, we didn't compete. They just manhandled us inside. They pushed us and they just, you know, wanted it more than we did. And anytime you give a good team second, third, fourth, fifth opportunities, you're going to be in trouble. And I've never seen a game one where you give up 24 offensive rebounds. Okay, every once in a while. But, you know, it forced us to play more half-court stuff, which we didn't do a very good job of execution. We got their aggressive play, forced us out of what we were trying to do. So, you know, we're just going to have to man up. There's no secret to rebound. You can do it or you don't. We didn't do it. But there must be something good because with these stats, it shouldn't go even to overtime. Yeah. There's a positive maybe in that. You know, we definitely do not deserve to win today. We didn't deserve it. Then young guy Eero Aaltonen jumped up, the most scoring guy in the evening, and then we have here Mikko Koivisto with the 2 point, long time with the zero. So playoffs, what's happening? Everything okay in the team? They love basketball. They did a great job with Mikko. Kept waiting for him to get jump started, hit that one to get the one, and it didn't happen. I let him in a little bit longer because he's a kid that's been around. He's a kid that can hit the big shot. But Eero was a big spark today. And, you know, the challenge for Eero now is what we're going to get out of him the rest of the series. Plus also in the defense. Absolutely. Good. Thank you. Anything for the Greg? If not, wish for the both coaches a good luck for the next challenging match in Tampere.